Sanoin keskiviikkona 12. maaliskuuta 2014 täysistunnossa seuraavaa. Onko Vladimir Putin suhtautumisessaan naapurimaiden suvereniteettiin ja alueelliseen koskemattomuuteen uusi Hitler tai uusi Stalin? Tätä sanomistani ja vertaamistani paheksuttiin silloin. Ei paheksuta enää. Tämä on BenTV, perjantai noin kello 13. Viimeistään nyt olemme havainneet, että Venäjän hallitsija Vladimir Putin ei ole niin kova valehtelemaan kuin olemme kuvitelleet, vaan hän on vielä kovempi. Viimeistään nyt olemme havainneet, että Venäjän hallitsija Vladimir Putin ei ole niin häikäilemätön kansainvälisten sopimusten rikkoja kuin olemme kuvitelleet, vaan hän on vielä häikäilemättömämpi. Viimeistään nyt olemme havainneet, että Venäjän hallitsija Vladimir Putin ei ole niin paha sotarikollinen kuin olemme kuvitelleet, vaan hän on vielä pahempi. Meidän kaikkien Suomessa, Euroopassa, maailmassa on aika uskoa silmiämme. Ei tästä ole kuin 4 kuukautta, kun Aleksanteri-instituutin johtaja, Suomen rauhanpuolustajien puheenjohtaja Markku Kangaspuro sanoi TV-uutisissa koko Suomen kansalle, että Vladimir Putin on huolissaan kansainvälisen tilanteen kiristymisestä. Että sellaisia tiedemiehiä Suomen TV-pääuutislähetyksessä. Jos meillä Suomessa on vielä äärioikealla tai äärivasemmalla tai jossain muualla ihmisiä, jotka uskovat Putinin valheisiin ja jotka syyttävät sodasta Ukrainaa, Yhdysvaltoja tai NATOa, niin näiden ihmisten kanssa väitteleminen ei ole enää politiikkaa, vaan näiden ihmisten tilanne kuuluu lääketieteen piiriin. On tärkeää huomata, että hyökkäys Ukrainaan ei ole venäläisten vika. Päinvastoin. Ainoa, joka voi pysäyttää Putinin hänen suuruuden hulluudessaan, on Venäjän kansa. Sen takia kannustan kaikkia lisäämään yhteyksiä venäläisiin, jotta venäläisillä olisi mahdollisimman hyvin oikeata tietoa siitä, mitä heidän johtajansa ja hänen klikkinsä on tällä hetkellä tekemässä naapurimaalle. Mikä on Suomen tilanne tässä syntyneessä uudessa Euroopan tilanteessa? Suomeen ei kohdistu, kuten tiedämme, mitään välitöntä sotilaallista uhkaa. Mutta on selvää, että tämä nähty tilanne antaa aihetta arvioida turvallisuuspoliittista asemaamme ja turvallisuuspoliittista linjaamme. Kokoomus on jo vuosia kannattanut Suomen NATO-jäsenyyttä. Jäsenyyden vastustajat sanovat, että ei ole mitään syytä, miksi Venäjä ahdistaisi Suomea. Meidän historia on erilainen kuin Ukrainan. Meidän maantiede on erilainen. Ei Venäjällä ole mitään syytä. Meillä ei ole semmoisia sisäisiä jakolinjoja maassamme, kuten esimerkiksi Erkki Tuomioja on sanonut. Se, mitä me näemme nyt Ukrainassa, osoittaa, että Venäjän johto, nykyinen johto tai joku tuleva johto, ei tarvitse mitään syytä ahdistellakseen Suomea. Riittää, että on halu palauttaa Venäjän imperiumin rajat mahdollisimman laajalle. Sen takia NATO-jäsenyys on noussut aiheesta Suomessa vilkkaaseen keskusteluun. On selvää, että me ei voida huomenna jättää jäsenhakemusta ja luulla, että ylihuomenna se on hyväksytty. Mutta se polku sinne NATO-jäsenyyteen, sille polulle on pyrittävä astumaan. Ja nyt on tärkeintä, että myös muissa puolueissa kuin kokoomuksessa NATO-jäsenyyden kannatus vahvistuisi ja että Suomen kansassa ymmärrys NATO-jäsenyyden hyödyistä Suomelle vahvistuisivat. Itse olen ajatellut,
että kun tässä tilanteessa Euroopan unionissa ajatellaan, ja Ranska esimerkiksi ajattelee, että Euroopan unionilla pitäisi olla vahvempi oma turvallisuus- ja puolustuspolitiikka, niin mikä estäisi eräänlaisen Euroopan unionin ja Naton lainausmerkeissä yhdistämisen? Eli että Natosta tulisi Euroopan unionin yhteinen turvallisuus- ja puolustuspoliittinen body. Silloin kaikki Euroopan unionin jäsenmaat olisivat Naton jäsenmaita. Totta kai, jos joku jäsenmaa haluaa jäädä ulos tästä kuviosta, se on sen jäsenmaan oikeus, mutta tietystikään toivottavasti Suomessa tai Ruotsissa sellaista ei edes sellaisessa tilanteessa mietittäisi. Kokoomus haluaa edistää NATO-jäsenyyttä. Sille polulle on astuttava. Ratkaisuja siihen on löydettävä. Lopuksi, mitä me suomalaiset voimme tehdä? Emme valitettavasti kovin paljon. Solidaarisuutta, tukea, henkistä, taloudellista, totta kai. Aseita pitää viedä, jos on mahdollista. Ja huomenna lauantaina on mielenosoitus, jonka poliittiset nuorisojärjestöt aloittaa ja järjestää, ja jossa toivottavasti jo voidaan Venäjä sanoa ääneen. Osallistukaa siihen. Moi.